Annen korttikodista moi. Tänään ajattelin demonstroida teille tällaisen 6 tuikun kortin, jossa on erillinen tuikkukota, pieni taki tässä ja se on näin paksu. Eli mä vaan kerron teille materiaalit ja koot ja vähän miten mä sen kokoon. Eli tää lähtee tää työ siitä, että otetaan 2 isoa kartonkia, ne pitää olla vähintään tämän mittaisia, koska tuikkulaatikko tarvitsee 20 x 22 senttiä ja nämä kannet tarvitsee 24,3 x 15 senttisen koon. Ja mä aloitan aina sillä, että mä ensin leikkaan nämä kaikki, eli kannet. 24,3 senttiä pitkä ja 15 senttiä leveä. Tuikkulaatikko itsessään 22 senttiä kertaa 23 senttiä. 22 senttiä. Ja tää lähtee siitä, että tää on silloin vielä ihan kokonainen. Mä oon nyt tästä malliksi jo leikannut kulman, mutta ensin leikataan nämä palat, jonka jälkeen tehdään nuuttaukset. Ja aloitetaan tuikkulaatikon nuuttauksista. Mulla on nuuttauslauta tässä alla. Eli tämän pidemmän 22 sentin sivun mä asetan tähän nuuttauslautaan. Ja teen nuuttaukset kohtaan 8, 10, 18 ja 20. Sen jälkeen mä käännän tämän ja laitan tämän lyhyemmän sivun, eli 20 senttisen sivun. Tuolla on mun nollapiste. Tää on silloin tosiaan kokonainen. Ja teen nuuttaukset kohtaan 2, 4, 16 ja 18. Sen jälkeen se näyttää tältä, eli siellä on nuuttaukset näkyy, täällä on ristikkäin meneviä. Ja sen jälkeen, kun tämä on tehty, niin leikataan nämä osiot pois. Eli tähän jää keskelle vaan tämä luiro tästä. Ja mä näytän nyt, eli mä ihan saksilla menen tästä reunasta. Tuossa näkyy nuo risteävät kohdat. Ja tämän takaseinän leveyden jätän, eli sen keskustan, joka on, oliko tämä nyt 9 senttiä leveä, 8 senttiä leveä, eli tämän osuuden jätän näihin päihin. Ja ihan vaan saksilla sitten pistelen tosta. Nämä piiloutuu kaikki, joten niistä ei kannata niin välittää, jos ei ne ihan mene suoraan. Ja sen jälkeen, kun mä olen sen tehnyt, niin mä leikkaan tämän tuikkukotelon pohjan, ne kaikki reunat. Eli tästä jää tämän mallinen. Eli tänne jää taitokset, tähän jää. Eli nämä pituussuunnassa on tämän levyiset ja nämä taas pituussuunnassa ovat tämän kannen levyiset. Siitä jää tämmönen. Sen jälkeen mä sitten luulla käyn nämä läpi ja taitan nämä taitokset. Sitten kun mä oon ne taitokset taitellut, niin mä liimaan tämän ylöspäin tulevan paperin. Ja näihin tarvitaan paperit, jotka näkyy tässä. Eli tuikkulaatikon paperit 2 x 7,5 x 11,5 senttiä, 2 x 1,6 x 11,6 senttiä, 2 kertaa 1,6 kertaa 7,6 senttiä.
Ja tosiaan ensin liimaan tämän, mikä tulee päällimmäiseksi tähän. Eli tulee tämä aukko, mistä nämä tuikut voi laittaa ja vaihtaa. Ja sen jälkeen, kun mä oon liimannut tämän yhden paperin tähän, niin mä stanssikoneella teen tämän aukon tähän, kun tää on ihan tällainen vielä auki. Ja sitten kun mä oon sen tehnyt, niin mä liimaan nämä pituuspaperit tänne sekä tämän sivupohjalla olevan, joka on sitten täällä pohjalla ja näkyy, jos tuikkuja esimerkiksi vaihdetaan. Nämä mä jätän vielä liimaamatta. Voi tehdä joko niin, että se nauha tulee niin kuin mulla on tässä tämän laatikon päältä. Tai kuten mä nyt meinaan tehdä, niin mä laitan ensin nauhan ja sitten liimaan paperi, jolle se jää sisälle. Ja sitten mä liimaan tämän kotelon kiinni, eli nämä takaosat tänne kiinni kaikki. Niin silloin mulle syntyy tää kotelo, joka on tässä taustassa kiinni. Ja kun mä oon tämän boksin tehnyt valmiiksi, niin mä otan sen kannen käsittelyyn ja teen nuuttaukset. Ja tässä nuuttaukset tulee niin, että pidemmän sivun mukaan molemmista päistä 11 sentin päähän. Eli kun mä asetan tämän pidemmän sivun tähän nuuttauslautaan, se näkyy, tuolla on 0 piste ja tuolla on se 24,3, niin ensin 11 senttiä, sitten mä käännän tämän ja laitan 11 sentin päähän. Tähän jää 2 senttiä silloin rakoa. Ja sitten kun mä oon tän tehnyt, niin mä käyn tämänkin reunat. Samoin kuin mä kävin ton boksin reunat, ton tuikkulaatikkoboksin sekä noiden papereiden reunat, niin mä käyn myös tämän kannen kaikki reunat. Samalla tavalla kuin suklaakortissa sävyttämällä läpitte. Ja paperit on tässä. Ja tämän kannen paperit mä laitan niin, että ensin laitan sisäosaan nämä 3 paperia. Tässä on 2 isoa ja 1 pienempi. Ja sitten mä käännän tämän, otan toisen narun, kiinnitän sen tänne keskikohtaan ja liimaan sitten nämä loput isot paperit päälle. Ja tässä kannessa on papereita 4 kertaa 10,5 kertaa 14,5 senttiä ja 2 kertaa 14,5 kertaa 1,8 senttiä. Ja tämä takitasku, minkä mä tänne olen laittanut, niin sen koko kartongissa on 9,5 kertaa 9,5 senttiä ja paperi on sitten 9 kertaa 9 senttiä. Ja sitten vaan niin kuin teippailemaan ja tekemään ja kannen sitten koristelee kukin miten haluaa. Samoin tämän takitaskun, että tämän voi tehdä sitten ihan millaisena haluat. Nämä sisäosat ei ole, mutta toivon mukaan nyt tämä idea, miten tämä boksi kootaan itsessään, niin tuli selväksi. Ja mä vielä laitan tähän, että näette nämä kaikki mitat. Ja valittelen sotkusta pöytää, olen täällä täydessä tohinassa. Kiva, moi!